Jees, morjesta vaan Ahu täällä taas. Ajattelin tällaisen pienen videopäiväkirjan, että tänään mehän vietettiin sitten niinku vappuaattoa. Meillä ei ollut niinku latiakaan varaa mihinkään, mutta me ei todellakaan jouduttu onneksi olemaan selvinpäin. Että meillä oli kyllä aika hyvät eväät, voin sanoa. Sitten kävin pyöriin tuolla keskustassa. Mä skeittasin vähän minirampia tuolla keskustorilla. Meitä oli 3 Lauria siinä, what the fuck. Mä ja 2 muuta vittu. Mä olin vaan moi. Mä kuulin, että se oli Lauri, mutta se ei vielä kuullut musta. Mä menin sanoa, niin moi Lauri, että mä oon Lauri. Joo, ihan mega hauska juttu, eikö se ollut? No joo, oli ihan siistiä skeittaa ja se mentiin polttaa ihan hirveä spliffi siihen vähän matkan päähän. Ai täältäkin kuutaa. Sitten suunnistettiin himaa, käytiin jos baarissa. Mä yritin houkutella Katia tanssiin, mutta ei se lähtenyt. No ei voi mitään. No sit tässä, no meidän kiinnittää voimia konsertaa pari niinku niiden voimilla tässä ollaan niinku menty eteenpäin. Ja sitten nyt kun halus niinku alkaa rauhoittua, niin Metsi on sitten ottanut ton mun niinku metadonin niinku 12:30 yöllä. Et kuitenkin vuorokausi vaihtunut oikeaksi. Ja sit mä otin benzotovamoksia. 105 milligrammaa. Et tosi jees annos niinku siihen, et kuitenkin kun mä oon niinku konut ja kiinnittäjä alla, niin on se todellakin niinku rauhoittua ja saa sen jutun päälle, niin teki helvetin hyvää sitten kun ottaa toi dose, se riittää aivan hyvin. Sitten mä otin hetki sitten vielä uudet 2 milliä. 2 milliä, kun 2 kertaa 15 milligrammaa ovamoksia niinku lisäannokseksi sitten niinku oikeesti aidosti saa rentoutunut olla. Ja et kuitenkin, et kuitenkin kun jututetaan, että tänään niinku piikinä noita lääkkeitä, niin se vaikkei se enää tuntuisi kivalta, niin se stimuloi edelleen, tiedätkö? Ei pääse nukkuu. Ja on sellainen olo, että pitäisi tehdä jotain, mutta on jo niin laskut kuitenkin tavallaan, että ei enää halua tehdäkään mitään. Ja tänään ohitettiin aika lahjakkaasti. Meillä oli mun morsiamen kanssa aivan helvetin hyvä vappu. Mulla on aivan loistava fiilis. Mä pelaan pleikkarilla jotain uutta peliä, mitä en ole pelannut ehkä ikinä. Pleikkari 3 siis. Nautin olosta, niin mulla on vitu hyvä olo. Kävin tässä pihalla sen verran, että mä hain tällaisen Monster Energy drinkin. Ihan vitu herkullista. Eikä kun alkaa tää kombo nuokuttaa ennemmin tai myöhemmin, vaikka mä oon ottanut niinku nopeeta alle, niin joka tapauksessa alkaa nuokuttaa ennemmin tai myöhemmin. Niin mitä mä olin sanomassa, miten toi kofeiini siihen liittyy, mutta unohdin sitten mitä olin sanomassa. Mutta ei mulla muuta kuin oikeesti hyvää vappua kaikille, jotka jaksoitte katsoa tämän videon loppuun. Aivan mahtavaa, että jengi oikeesti katsoo näitä videoita ihan crazy.
Mä lupaan yrittää tässä pikkuhiljaa saada toteutettua niinku parempaa ja laadukkaampaa materiaalia. Tää video niinku on sen takia vähän laiska, koska no vappu. Mutta että niinku seuraavan kerran kun teen, niin mä ajattelen, että mä oikeesti yritän nähdä vaivaa se eteen. Et kiitos kaikille katsojille.